Viriditas. Luovuutta 2 eri vuosituhannelta. Teksti ja lukija Anniina Koivurova. Pirkko Mäkelä-Haapalinnan näyttely Rovaniemen taidemuseolla kietoo yhteen 2 luovan ja hengellisen naisen tarinaa 2 eri vuosituhannelta. Heistä vanhempi on 1100-luvulla elänyt saksalainen nunna, mystikko ja yleisnero Hildegard von Bingen. Jo pikkulapsena hän näki näkyjä. Hildegardin luostarielämä alkoi 8-vuotiaana. Sittemmin 43-vuotiaana appedissana hän sai jumalallisen tehtävän kirjoittaa se, mitä hänen annettaisiin kuulla ja nähdä. 60-vuotiaana Hildegard sai vielä uuden tehtävän. Hän lähti puhumaan vallassa oleville hengellisille ja maallisille johtajille ja tavalliselle kansalle ympäri Saksaa, jokia pitkin ja, mikä oli erityisen tavatonta, myös ratsain. Tämä oli mahdollista, koska benediktiiniläisluostarikunta piti Hildegardia profeettana. Ajan näkemyksistä poiketen hän näki myös naiseuden, naisen seksuaalisuuden ja ruumiillisuuden myönteisenä asiana. Hänen luokseen tulvi niin aikansa vaikuttajia kuin sekä sairaita ja parannettavia ihmisiä kysymään neuvoja. Vasta 14 vuotta sitten Hildegard Bingeniläinen liitettiin katolisen kirkon pyhimysluetteloon. Pirkko Mäkelä-Haapalinna on antanut näyttelylle nimeksi Viriditas. Se tarkoittaa luomakunnan ytimessä toimivaa elämänvoimaa, jumalallista alkuvoimaa, jonka avulla ihminen pyrkii voittamaan pahan ja taistelemaan hyvyyden puolesta. Hildegard korosti ihmisen universaalia vastuuta huolehtia luomakunnasta. Hän korosti puhuvansa ei vain oman aikansa ihmisille, vaan erityisesti ihmisille aikana, jolloin ilmaa ei voi enää hengittää eikä vettä juoda. Hildegardin viesti on siten hyvin ajankohtainen. Hän on sanonut, katso tarkkaan itseäsi ihmiskunta. Sisälläsi on taivas ja maa ja kaikki luotu. Olet maailma. Kaikki on kätketty sinuun. Pirkko Mäkelä-Haapalinnan teokset resonoivat elämänvoimaa, viriditasia. Näyttelyssä on vaikuttavia pastellitekniikalla toteutettuja teoksia sekä pienimuotoisia installaatioita. Pirkko on sanonut etsimänsä taiteessaan sisäisen maailman ja aistein havainnoitavan maailman yhteistä kosketuspintaa ja pyrkivänsä tuomaan ilmeiseksi arkitodellisuuden syvemmän olemuksen ja merkityksellisyyden. Hildegard ylisti luomakunnan kauneutta ja parantavia voimia, Jumalan lahjoja ihmisille. Hänen mielestään jokaisessa ihmisessä hehkuu jumalallinen kipinä. Ihmisen tehtävä on heijastaa tätä kipinän valoa ympärilleen. Pirkon teosten yksi keskeinen elementti on valo. Tunnelma tuntuu imeytyvän katsojan tunnekerrosten läpi jonnekin syvälle ja se koskettaa. Pirkko kertoo, että kauneuden kokemisen muistot, voimaannuttavat kokemukset sekä asiat, joihin ihmisillä on yli sanojen menevä suhde, innoittavat hänen työskentelyään. Hän tutkii identiteetin ydintä miljoon ja elinympäristön avainkokemusten kautta. Joskus jokin asia saa metaforan lailla uuden merkityksen ja mittakaavan. Näkisin, että myös materiaalit, joita Pirkko käyttää, muodostavat joissain teoksissa vahvan metaforan. Teos Hän pukee kauneuteen pimeät kuin heleätkin on sitaatti Hildegard Bingeniläiseltä. Teoksen nimessä sekä muoto että sisältö kietoutuvat toisiinsa. Itse tekniikka, materiaali puhuu. Pirkko on käyttänyt ranskalaisen Maison de Pastel värifirman valmistavia pastelliliituja. Ne ovat käsin tehtyjä, arvostetuimpia ja kalleimpia pastelliliituja maailmassa. Liidut ovat myös hyvin herkkiä. Tässä teoksessa hehkuu metallisoiva musta, mutta musta ei ole pimeyttä, vaan se kimaltaa, helmeilee, hehkuu. Hän pukee kauneuteen pimeät kuin heleätkin. Tämän kuten monen muunkin Pirkon teoksen äärellä voisi hiljentyä, ottaa vastaan sen heijastamaa jumalallisen kipinän valoa. Pirkko aloittaa työskentelynsä hiljentymällä.
Alku on intuitiivista ja kehollista. Sitten hän kuvaa työnsä, tarkastelee sitä digitaaliselta näytöltä, pohtii ja analysoi ja syventyy prosessiin uudella tasolla. Viivat alkavat syntyä. Teoksesta Yrtit tarjoilevat toisilleen kukkiensa tuoksun. Pirkko kertoo, että hän aloitti työstämisen pastellilla, jonka jälkeen pesi väriä pois vedellä ja desifiointiaineella. Tällöin vain osa väristä imeytyi paperiin. Sitten hän laittoi uusia kerroksia. Työhön lisättiin akryyliä. Nyt on hyvä hetki mainita merkittävä seikka Appedissa Hildegard von Bingenistä. Hän oli tieteilijä, luonnon- ja lääketieteen ja kosmologian tutkija. Teoksen Yrtit tarjoilevat toisilleen kukkiensa tuoksun. Syntyprosessista löydämme Pirkon alkemistiluonteen. Hän esimerkiksi on tiputtanut pipetillä vettä puolikuivan akryylin päälle, jonka seurauksena väri on tiivistynyt maalipinnan reunoille. Toisaalta löydämme akryylimaalia, jota on raaputettu kampaterällä, jolloin on syntynyt rytmikkäitä viivoja. Sitten teosta on korostettu pastellilla tehdyin viivoin. Teos kätkee ja paljastaa tutkivaa, luovaa, nerokasta, rohkeaa, uteliasta ja päämäärätietoista taiteen tekemistä. Katkonaiset viivat rytmittyvät kuin ajatelmat, kuiskaukset, runous tai laulu. Kuuluuko tässä Hildegardin säveltävä hartausmusiikki, yksiääninen gregoriaaninen laulu? Hildegard von Bingenin musiikki ei noudattanut gregoriaanisen kirkkolaulun sääntöjä, vaan laulettavat sävelkorkeudet olivat totuttua vaihtelevampia. Pirkon teosten viivat laajenevat ylös alas, halki suuria maalaus- ja piirustuspohjia ja tuntuvat jatkuvan tilaan kuin ääni, joka resonoi. Sävelkulut levittävät rihmastojaan kuin luomakunnan kasvit. Ne ottavat pinnat haltuun uudella tasolla. Abstrahoiduissa teoksissa on elementtejä, joihin katsojana voi tarttua luottavaisin mielin. Yksi elementti on vesi. Yrtit tarjoilevat toisilleen kukkiensa tuoksun. Teoksessa vesi on olennaisesti läsnä. Se tihkuu kuin kaste, sataa hentoina pisaroina, nousee ylös kasvien putkissa. Teoksessa This is where you first hear the river vesi soljuu ja hakee uomiaan tuolla kivien välissä Kemijärveltä joen uomaan, Pirkolle rakkaaseen Ailanganniemeen ja liplattaa Pirkon lapsuuden mökkirannassa. Hildegardin mukaan kivetkin olivat vanhoja sieluja. Kun katsot oranssin, ruskean, vihreän ja keltaisen sävyissä hehkuvaa teosta Essentials of Healing, löydät kivien mineraalitkin. Hildegard luotti, että ihmisellä on toimivat keinot ruumiin huolenpitoon. Hän tutki kasvien ominaisuuksia ja vaikutuksia ja löysi hoitokeinot kihtiin, hengenahdistukseen, korvakipuihin ja mahahaavaan. Pirkon viivat on rytmitetty pinnoille kuin Hildegard von Bingenin yrttitietous, vaaleina, puhdistavina, intuitiolla, mutta analyyttisesti. Huomaatteko, hengitys tasaantuu, stressitaso madaltuu, mielihyvää ja rauhaa valuu suoniimme. Taiteen terveysvaikutukset ovat ilmeiset. Sitran tutkijat olisivat tästä kanssani samaa mieltä. Kansainvälisen tutkimuksen perusteella on vahvaa näyttöä taiteen ja taiteellisen toiminnan merkityksestä fyysisen ja psyykkisen terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä sekä osana hoitoa ja paranemista. Iso-Britanniassa Artlift-ohjelmassa yleislääkäri ohjaa kroonisesta kivusta ja lievistä mielenterveysongelmista kärsivät asiakkaat taiteen pariin. Tässä me olemme elävän lääkereseptin keskellä. Taidemuseon harmoninen kokonaisuus on syntynyt Viriditaksesta. Se on sekoitus taiteilijan sisäistä valoa, intuitiota, tunneälyä, kehollisuutta, analyyttisyyttä, harjaantunutta sanattoman kielen hallintaa ja materiaalin tuntemusta. Kokonaisuus on syntynyt päämäärätietoisesti, ripauksella uhmaakin, kuin Hildegard ratsaille noustessaan. Näyttelyn pystyisyys on valintoja. Poisvalintoja, sisäistä ja ulkoista neuvottelua, päätöksiä.
Pirkko on nyt taiteen toreilla ja katedraalien edustoilla, puhuu taiteensa kielellä meille. Hän on sanonut liikuttuvansa elämästä ja sen kauneudesta työskennellessään. Nyt hänen teoksensa ovat täällä opettamassa ja koskettamassa meitä omalla sanattomalla tavallaan. Seuraavan Hildegardin siteerauksen kohdalla voisi miettiä laula-sanan kohdalle sanat tee kuvia tai piirrä maalaa. Tai ehkä se on kuin onkin juuri laulu. Laula, sillä laulu ilahduttaa ja pehmentää sydäntä. Yksinkertainen rakastava ylistys luo harmoniaa ja saa jumalaiset kyyneleet virtaamaan. Älä siis lakkaa laulamasta.